Be aware. Tala marketa. Niroi kävi tänään täällä. Käytiin pizzaa. Mentiin sen mutsin, se tuli sen mutsin autolla, niin sen mutsin automaattisella Volkswagen Passatilla. Ajoin tänne takas. Se aika vitun kyllä saa ajaa semmoista. Silleen etten kyllä ite haluis ajaa päivittäin. Se on jotenkin niin helppoa, jotenkin niin... Se tuntuu edes turvalliselta, kun... No, en mä tiedä. Silleen, kun se ohjattuus. Ohjattuus niin on niin... Se on niin erilaista, se on niin... Helvetin erilaista. Mut joo. Oli ihan hauska painaa kyllä kaasupohjaa. Haisti sinä nyt paska! Kaveris, helvetti. Kill assist, kill assist. Niin mä kissan kill assist, ei vaan. Saan yhtäkään, saan yhden tapaa. Kill assist. Tuo mun elämäni aikana. Sä oot saanut yhden kaan, sit mikä kuolet, niin sä oot fuck up man. Ottakaa mua. Vähän vaikeet sotte kiilsan päässä. Taklaan sua. Ei auta tuu. Ei kiitos. Ei päästä. Yhden tapon. Bubli blää! Onks toi insinikirjus tappo? Ui saatana. No niin. Joku jokeri on. Mä tota niin ykkösen meidän joukkoista 13 kerrosittu. Kuulostaa ihan siltä bännätyltä shokin tyypiltä. Ai niin, musta kuulostaakin. Mitä vittu mä tommoinen... Mitä sä tommoisen muistat? Se tuli nyt mieleen, se tuli nyt kuulostaa sen. Se on Venäjästä, mutta se on muistaa sen. Se ei tykkänä väliin bännäillä sille. Tuli takas servuihin. Eikö se vaihtunut nimeä ja kaikkea? Joo, siitä mä oon pelas siellä useampikin otteessa eri nimellä vaan. IP-llä niistä tunnistaminen. Vittu! Mä en saa tää reksi mitään ja vittu toi vaan kämppi toi vitun... Voi vittu, eikö sä kävi tappaa se just se? Se kävi vihollista. No, tuollahan ne on siellä esim. Voi vierekää spawneita kodi. Syökää saigoa. Watch out, I'm gonna light him up! Voi vittu, mä pääsen mun vitun reksistä edes pois. Nyt hän kumataanko se? Mä oon voittamaton! Mä oon voittamaton! Saatko se hävitä sinne? Pressattiin sieltä. Tää pistoli. Kääntyy ympäri. Tulee nyt sinne ja sinun on aika paljonkin vastarintaa. Siellä on ainakin joku 4 tyyppiä. Mä sain... Pääsin 200 eteenpäin tossa konfliktissa. Konfliktissa! Tapoin 4 tyyppiä. Tai 3. Ai vitun Battlemoose! Taas se sai, mutta olen vitun järjestä. 100 hyrpiä. Näkyy on hirveä kyllä tää PP-organisaatio. PP:n? Niin. Miten niin? PP19 vai? Ei vaan 2000. Aa niin sen joo joo. En näe mitään. Pitää niinku oikein kattoo mihin tähtää. Tää PP19 tykkää tän määrysaitista. Pitää kattoo mihin tähtää. Ei vittu. Ei oo niin se on. Noin. Sun pitää tähtää, ymmärrät sen. Eikö sä nähny mä tähtäis sä sun killin sit tai sun kaveri? Anteeks. Missä se on? Se ruumis. Onko se nyt nopee parekoni, toi JNG siellä se valmiiksi? Se on se Chosen, vaan siellä on kaikki aseet jo tonne viimeiseen stageosta. Joku kuoli vaan tohon meni, ei niinku... Ei tullu mitään vittu mä sain ikään. Joo, mä enää huomasin itekin. No niit pelas Battlemoose tuli vastaan, hävisin siellä. Mä hävin aina täällä Battlemoose, tää on ihan outo. Se on sattaa hirviä. Joo, no mitä vittu mä sitä höpötäis koko ajan.
No niin, mä oon yksi vielä sitten rintaman näköjään, koska... Katsotaan. Jep! Battlemoose tuli vastaan ja hävisin taas. 2-5. Mä en tajua, mitä se... T-Battlemoose. What? Mä en tajua, mitä se aina voittaa. Siitä tulee aina semmoset tilanteet, miten mä aina heikoimmillaan. Oikeesti! Where are the enemies? Äsken oli A-alla, että on B-llä. A-alla mä kuolin, mut siellä on omi nyt. B-llä. A-an välis varmaan. Enemy. Kill assist ja... Kill assist. Sain kaks tappoa siitä. Kill assisti. Pistetään. Kill assisti. Eikä asfali. Missä ne on, E-llä vai D-llä? Ei oo todellista, mikä vittu missasin toi. D-llä nähtävästi. Okay, asfali. There's a motherfucker right up ahead! Kuulosin vaan. Kun ruumit vaan sätkii sen. Ei oo todellista. Noni! Sammuttu Battle Moose, vittu mä hyvä. Savior, niin sai vei vittu. Savior medal! Laitko? Sain. Se tappoi mut oikeesti taas. Se kuulet on mauna, mä kuulen tuota makkarista taas. Se taas kiihtyi paremmaksi toi. Maukaisu. Se on edellä siitä kulman takana. No mä yritän mennä, onks siinä kulmaa vaikka sen pidemmällä, mistä toi näkyy? Se on siinä kulmalla. Okei. Okay. Jep, mä sain sen nyt puukotettua! Yes! Kato knife. Ei ollut aaseen vaan se vvv. Kill assist. Ei vittu oikeesti. No niin, mä saan puukettu sen moilloni. Ei vittu, jep lost leadit, mä rage quittaan nytte. Tulee vaan killaa sit ei koko ajan. Killaa assist. Ei he... Killaa siis 78. Killaa sit 25 tulee aikaisemmin enemy killed. Pression kill assist. Fahan pendään! Teillä selvästikin. SVD. Joku homo. Varmaan juoni. Bleet! Huus vaan sieltä kulman takaa, jossa mä muistin päähän. Anta, se on B. RPG, esim. RPG. Ei, se on B. Just. Taas niinku, you have reached top level. Where are the enemy? Mä vaan peili on. Mä vaan peili. Täytyy puukuttaa itteni voittokseni. Se on minkä menee, että sä et osaa ees puukuttaa ittees. No, saaks sä nyt jonkun sieltä? Joo, mut ammuttaa suoraan mun edestä. Just että mä en pysty puukuttaa sieltä sen henkeen. Aamu Battle Mussi RPG naama 1% helaa. Aa vittu, mut ammuttiin helmeksi pelaa sit vasta joukkueessa. Onks se puukottanut seit vai okei? Okay? Te vittu, onks kaikki vihollista?
You finished second. Ah, mikä toi Magic Scorpilulla olevan sehän paska? En edes pysy meidän mukana, vaikka ne yrittää. Mä olin MP2, mä sain verran tappoja. Ne saa paljon puukkotappoja, niin sen takia mä sain ainoastaan olla Battle Moosin tapettua puukalla. Sain Combat Efficiency medalin. Jee, mä sain Savior medalin. Mä sain nyt niin usein, että mä en oikein reagoi niin. Tai niin usein, mut siis silleen mä en jaksa näin. Oma! Paljon mulla se on, niin ei meidän kattaa. Meet vai käyn vai mitä sanoit? Mä käyn. Okei, okay, kaatuko peli? Ei. Niin. 51. Oliko vaikeaa sorvaa se ongelma? Sorvaa. Ai servaa, vähän niinku Joni servattiin.